Moikka kaikille. Tämänpäiväisen videon teema on sellainen, mikä mulla tuli tosi voimakkaasti eilisen traumanpurun yhteydessä. Että mun täytyy avata tätä. Ja tämä teema on sellainen, tai sanotaan suoraan, että mä en tee tätä videoa mielelläni. Koska tähän liittyy mun vanhemmat, jotka on vielä elossa tänä päivänä. Ja mä en halua heille mitään pahaa. Ja sen takia osa musta vastustaa tästä asiasta puhumista. Koska mulla nousee tietyllä tavalla itsellä häpeä. Niin kun, että mä en halua, että he joutuisi kokea häpeää. Ja tämä häpeä on meissä ihmisissä niin tiukassa. Mutta mä koen, että tietyllä tavalla, että mä nostan nyt tämän asian julkisuuteen. Ja tavallaan nostan sen ääneen pois täältä. Mä oon muutamalle tästä kertonut, muutamalle laitoin äänitteen, minkä mä tein traumanpurkuhetkellä. Ja siinä, miten mä tein ne omat oivallukset. Ja siinä hetkellä mä sanoin myös, että mun nousee häpeä pintaan, koska mä tiedän, että tästä täytyy tehdä video. Se tuli niin voimakkaasti ohjauksessa. Että tällä videolla on joku suurempi merkitys. Ja sen takia mä teen tämän, vaikka osa musta vastustaa tätä. Mutta se isompi ääni, se, että tämä täytyy tehdä, niin se tulee täältä. Ja mä uskon, että täällä on joku niin suuri merkitys niin kuin niin meidän sukulinjan kanssa kuin tämän niin kuin videon pariin eksyvienkin kanssa. Tai harvemmin näihin eksytään, useimmiten nämä videot aina. Niin minun kuin muidenkin videot vaan löytää aina just oikeat ihmiset. Kyseessä on siis mun viimeisimpään videoon liittyvä, eli tähän mun pojan pahoinpitelyyn liittyvä asia. Se laittoi mulla itselläni tosi voimakkaat traumanpurut sekä niin kuin isähaavasta että äitihaavasta. Mutta ne kaikki ei tullut kerralla, niin kuin harvemmin traumanpurku tuleekaan. Ja nyt kun mä puhun tätä, niin mä huomaan, että mun rupeaa kurkkusakra kähisemään täällä, että koska se osa minusta vastustaa edelleen tätä, että mä sanottaisin tämän kaiken ääneen, niin mun kurkkusakra joutuu väkisinkin töihin siinä. Syy, minkä takia on tosi tärkeää, että mä jaan tämän, on se, että ihmiset ymmärtäis sen, mitä se traumanpurku voi todellisuudessa olla. Ne traumaattiset tilanteet, mitä me koetaan, niin ne ei välttämättä liity millään tavalla siihen itse niin kuin juurisyyhyn. Tämä mun pojan pahoinpitely, mikä tapahtui tuossa toukokuun lopussa, noin viikko sitten. Silloin kun mä ajoin sinne päivystykseen Hyvinkään sairaalaan, niin mä rupesin tosi paljon miettimään mun isää siinä matkalla. Ja mä mietin, että tällä on joku suurempi merkitys, koska mä olin tosi rauhallinen sinne ajajassa, mä olin tosi rauhallinen mun pojan nähdessäni. Mulla ei noussut missään vaiheessa paniikkiä tai pelkoa siitä itse mun pojan tilanteesta, vaan mulla oli vaan semmoinen syvä luottamus, että kaikki on hyvin mun pojalla, vaikka se on ollut aika brutaali se teko. Mutta täällä mulla oli tieto, että kaikki on hyvin ja tällä on joku suurempi merkitys. Ja mä rupesin miettimään sitten, että miten tämä linkittyy mun isään, tämä mun pojan tapaus. Ja mun poika on saanut enemmän tai vähemmän, mä oon nyt 2,5 vuotta ollut täällä henkisellä polulla tietoisesti. Ja sinä aikana mun pojalla on tullut tilanteita, 3 pahoinpitelyä. Joissa jokaisessa on saanut osumaa pään alueelle. On ollut myös semmoisia
ei niin mukavia tapahtumia kuin päihdekokeiluja, missä silloinkin on tullut osumaan pään alueelle. Eli mulle on tuotu tosi monella mutkalla osumaa pään alueelle mulle rakkaalle ihmiselle. Eli lapset on meille kaikki kaikessa. Ja mikä on parempi trauman pintaan nostattaja kuin se, että lapselle sattuu jotain. Koska jos mulle itselle sattuisi jotain, niin mä en välttämättä alkaisi käsittelemään niitä asioita. Mutta kun se tapahtuu jollekin meidän rakkaalle, niin me väkisinkin joudutaan johonkin prosessiin. No siinä vaiheessa, silloin kun mä ajoin sinne Hyvinkään sairaalaan silloin noin viikko sitten, niin mä rupesin siinä hetkessä jo miettimään sitä, että mikä se yhteys on mun isään. Ja silloin kun mä tulin kotiin sieltä, niin mä menin suihkuun, koska mä olin sinä päivänä joutunut tosi paljon painamaan sitä tunnetta alas, itkuu alas ja sitä surua, mikä mulle ehkä nousi. Siinä oli kaiken näköisiä tunnetiloja, mutta kun mä en voinut käsitellä niitä just niissä hetkissä, vaan mun oli pakko toimia. Niin mä jouduin puskemaan takaisin niitä tänne mun kehoon. Ja siinä hetkessä, kun mä olin illalla valmis käsittelemään niitä, mä menin suihkuun, pistin suihkusta tai kylpyhuoneesta valot kiinni, kun mä käyn aina pimeässä suihkussa. Istuin siellä silmät kiinni siellä suihkun lattialla ja mä niin kuolin silleen henkimaailmaan, että no niin, että nyt mä oon valmis käsittelemään tänne, että tuokaa mulle ne työkalut ja että auttakaa mua tässä prosessissa. Ja ei lähtenyt nousemaan mitään. Ja mä mietin vaan, että no ehkä sitten ei ole mitään käsiteltävää, vaikkakin mä olin pistänyt niitä alas, niitä tunteita, mitkä oli lähtenyt nousemaan. Silloin kun mulle soitettiin, että mun poika on viety sinne, ja sitten sillä matkalla, kun mä olin menossa, niin mun oli pakko pysyä auton ratissa tyynenä. Ja itse asiassa oli kolmaskin hetki, kun mun piti olla mun nuorimmalle pojalle niin kun läsnä oleva äiti, eikä näyttää tavallaan semmoista hirveätä ahdistusta tai mitään semmoista, mitä mulla oli ehkä nousemassa siinä hetkessä. No seuraavana iltana sitten meillä on tapana mun miehen kanssa olla yhteisissä suihkuissa silleen, että me niin kuin, ei nyt meditoida, mutta rauhoitutaan yhdessä siellä ja silloinkin on valot pois. Ja yhtäkkiä mun mies nousee hakee öljypurkin ja mä tiedän, että hän rupeaa hieroa mun hartioita. Ja ennen kuin hänestä tuli koskemaan muhun, niin mulla alkoi kyyneleet vaan vuotaa ja mä tiesin, että okei, nyt lähtee purkautumaan jotain. Ja se, että mun mies alkoi hieroa mun hartioita, niin mä aloin itkemään kuin lohduton pikkulapsi. Ja mä sanoin silleen, että jatka vaan, että tää on hyvä juttu, että tää lähtee purkautumaan, että mä yritin tätä jo eilen, mutta en saanut tulemaan, että nyt sun avulla tää tapahtuu. Ja mä itkin siinä jonkun aikaa niin, että multa oikeasti tuli räkää nenästä ja mä olin ihan siis, niin kuin, päästin niin kuin sen kaiken tulemaan. Ja mä en ole koskaan mun miehelle näyttänyt trauman purkua. Onhan nähnyt, mä itken ja näin, mutta se mitä mä oon tässä 2,5 vuotta tehnyt mun itseni hyväksi, niin mä en ole koskaan näyttänyt sitä mun miehelle, koska hän ei ole tietyllä tavalla ollut valmis vastaanottaa sitä kaikkea, mitä tää henkinen polku tuo tullessaan. Ja siinä hetkessä, kun mä olin saanut sit sen kaiken lohduttoman itkun ulos, niin mä rauhoituin tosi voimakkaan. Siis mulla tuli mieletön rauha. Ja siinä hetkessä, siis mä kun aloin itkeä, niin mun mies vaan piti mua kiinni. Ja mä rauhoituin. Ja sit mulla tuli vaan tunne, että mun täytyy huutaa. No, meillä oli tää nuorimmainen poika, oli jo nukkumassa, niin mä sanoin mun miehelle, että pistä korvat kiinni. Ja otin pyyhkeen mun suuhun ja huusin 2 kertaa niin jostain tuolta syvältä, kun vaan kykenin. Ja sen jälkeen mä pystyin täysin vapaasti toimimaan, ole hyvällä tuulella ja mulla ei tullut mitään ahdistavaa oloa tai mitään enää, koska mä päästin sen ahdistuksen pois mun sisältä. Ja mä tiesin, että siinä hetkessä mun miehen piti nähdä trauman purkuhetki, että se tuo hänen polulle jotain. Että kun hän todisti sen, mitä mä tein, miten mä toimin ja että mä pystyin olemaan täysin toimintakykyinen,
ja hyvän tuulinen sen jälkeen. Ikään kuin sitä tapahtumaa ei tavallaan olisi tapahtunutkaan, koska se on niin vapauttavaa silloin, kun me antaudutaan sille kaikelle, mitä meidän keho tuo. On se sitten huutoa, itkuu, mitä tahansa. Että me vaan annetaan sen kaiken tulla ulos meidän kehosta. Niin sillä oli iso merkitys. Mä en tähän lähde enää sen syvällisemmin. Mutta siitä seuraavana päivänä mun miehellä tuli tosi voimakkaita oireita, mitkä pisti hänellä niin kuin traumaa purkuun. Ja se johtui täysin siitä, mitä hän oli nähnyt, niin joku hänen sisällä lähti prosessoimaan. Mä en siihen mene enempää. Mutta eilen meillä oli sitten kuulustelut tämän pahoinpitelyn tiimoilta. Mun poikaa kuulusteltiin tietenkin uhrin roolissa. Mutta se, mikä tuli yllätyksenä, niin mä en tiennyt, että meille näytetään videomateriaalia siitä. Se on tapahtunut rappukäytävässä, missä on kamera. Ja se kamera on todella tarkka. Siinä näki jokaisen läsnäolijan, se oli 10 nuorta. Ja sieltä näki jokaisen paikalla olijan kasvot ihan selkeästi, että kuka on kuka. Et siinä ei ole niinku epäselvyyksiä siitä, että kuka teki mitä. Mutta se, mitä siinä videolla näkyy, niin mun poika istui lattialla ja jutteli yhtien tyttöjen kanssa siinä. Hän oli huppu päässä. Hän ei millään tavalla provosoinut. Hän ei edes kattonut näihin pahoinpitelijöihin päin. Ja yhtäkkiä lähtee tulemaan niin kuin jalkaa vasempaa kylkeä. 2 iskua kerkes tulee, kun mun poika lähtee jo niin kuin valumaan. Ja hän alkaa sätkimään. Ja hän kaatuu, ne tytöt väistää siitä, niin kuin, että hän kaatuu kyljeltään sinne. Ja hän saa siinä maassa, maatessa, 2 nuorelta jaloilla iskuja. Vatsan alueelta pään alueelle useita kertoja. Ja mun pojalla, mikä siinä viimeisimmässä videossa, missä mä puhun tästä, niin siinä näkyy mun pojan pään kuvat. Niin se kuhmu, mikä hänen takaraivossa on, niin on tullut siitä, että hän on potkastu pään alueelle kasvojen puolelle ja sen pää on tärähtänyt seinään. Mutta se, mikä siinä on niin kuin ollut mulla mielikuva, tämä näköjään nostattaa vieläkin mussa jotain. Hän sai siis kouristuskohtauksen ja hänen kädetkin vääntyi semmoiseen aivan luonnottomaan asentoon. Ja se, kun hän alkaa sätkimään siellä, niin jokikinen näistä nuorista meni pois. Mun poika jäi yksin. Se jätettiin yksin. Ja se nosti mun sisältä mielettömän raivon, se nosti vihan tunteen. Ja jos mä olisin toiminut siitä mun ensimmäisestä tunnereaktiosta, niin mä olisin etsinyt jokikisen näistä nuorista ja vedellyt pitkin korvia. Jos mä olisin toiminut mun ensimmäisestä tunnereaktiosta, mistä suurin osa ihmisistä toimii. Mihin se olisi johtanut, jos mä olisin toiminut niin? No luultavasti mä olisin tällä hetkellä vankilassa. Sen takia meidän pitää pystyä ottaa happea. Meidän pitää pystyä oikeasti löytää se neutraali rauhantila, mutta sen tunteen pitää antaa nousta jossain vaiheessa kuitenkin pintaan. Mä oon yhden näiden nuorten äidin kanssa jutellut ja mä sanoin hänellekin siitä, että mikä mulle nousi. Ja sen jälkeen, kun mä eilen pystyin käsitellä, siis siinä videolla myös näkyi, että 2 niistä nuorista palasi hetken kuluttua, kun mun poika oli jonkun aikaa ollut siinä yksinään sätkimässä.
niin kaksi näistä nuorista palasi, koska he oli tajunnut, että he ei ole tehnyt mitään väärää. He ei ollut näitä, ketkä potki, niin he tuli auttamaan ja pisti mun pojan päätä parempaan asentoon ja näin, että ei tukehdu vereen tai näin. Ja sitten jonkun ajan kuluttua sieltä tulee kaupan henkilökuntaa, joka soittaa niin kuin hätäkeskukseen ja se näkyy videolla myös. Eli osa näistä nuorista oli lähtenyt pyytää apua, mutta osa niin kuin lähti karkuun. Kuulemma kolme tyttöä oli mennyt pyytää apua. Eli 10 nuoresta puolet auttoi. 2 oli tekijöitä. Eli tavallaan puolet meni katos kuin pieru saharaa. Ja mä en edelleenkään, mä en syytä ketään. Mä en toivo kellekään pahaa. Vaikka mä en ikinä olisi toivonut, että mun pojalle pitäisi tapahtua mitään tällaista. Mutta se, että jos mä lähden syyttämään jotain muita, niin se ei muuta sitä tilannetta. Tämä on poliisin käsittelyssä. Nyt heillä on todella hyvät videomateriaalit. Ainakin toinen tekijöistä on rikosoikeudellisesti vastuussa. Ja vaaditaan rangaistuksia. Karma tapahtuu joka tapauksessa. Se aina se, mitä me annetaan eteenpäin, niin se palaa meille tavalla tai toisella. Mutta se, että nuoret tolleen napsahtaa 1-2, kun on tämä henkinen puoli, mistä pystyy näkemään, ja kun mä näin sen videon, mä aistin sen videon energioita, niin se, että heillä on omat energiat niin matalalla, ja he ei löydä tavallaan enää ulospääsyä sieltä negatiivisuudesta. Heille on helppo kuiskia kaikkea, mitä heidän pitää tehdä tuolta eri entiteettien toimesta. Ja niin mä uskon, että tässäkin on ollut joku tämmöinen kyseessä. Sellainen tunne mulle nousee nyt näköjään tässä hetkessä. En ollut miettinyt tätä aikaisemmin niin tarkkaan. Olin keskittynyt lähinnä vaan tähän omaan kehoon ja omaan tuntemukseen. Mutta eilen, mä kun pääsin kotiin sieltä, mun mies oli jo töissä ja mä olin tämän mun nuorimman lapsen kanssa sitten kotona, niin mä yhtäkkiä vaan prakasin itkemään hänen aikana. Ja sitten mä sanoin hänelle, että pitäisikö sun mennä kavereitten kanssa vähän pihalle ja että äitillä on vähän niin kuin surullinen mieli ja näin. Ja hän onneksi lähtikin, mutta mä menin sen jälkeen semmoiseen, mun keho oli täysin lamaantunut ja niin kuin, musta tuntuu, että mä niin kuin en edes saanut itkuukaan enää ulos. Että mä, niin kuin tuntui, että mun olisi pitänyt vaan huuto itkeä ja sit musta tuntui, että se itku ei tule. Mä olin ihan semmoisessa lukkotilassa. Ja sitten siinä vaiheessa mun tuli vaan niin voimakas tunne, että mun pitää soittaa mun naapurille. Että voisiko niin kun mun poika, että jos sitä rupeaa jotenkin, tulee joku hätä pihalla, että voisiko hän mennä niin kun sen luokke sitten. Että mun on pakko nyt päästä paljasjalkailemaan ja luontoon. Että mun on pakko nyt saada itteni rauhoitettua. Ja sieltä kun me lähdettiin silloin sieltä poliisilaitokselta, niin siellä oli semmoinen sosiaalityöntekijä mukana, joka antoi sitten semmosia väkivallan uhreille ja heidän niin kun lähiomaisilleen niin kun tämmösiä jotain päivystysnumeroita, että saa soittaa, niin mä yritin sitten soittaa sinne itse asiassa 3 eri numeroa, ja yhdessäkään niistä ei vastattu, vaikka ne oli päivystysnumeroita. Niin sitten mä vaan tajusin, että ei tämä ole se tie, mihin mun pitäisi mennä, vaan mun on pakko nyt oikeasti hiljentyä mun kehon ääreen ja katsoa, mitä sieltä lähtee nousemaan. Ja mä menin istua sitten varjoon semmoisen puun alle, siinä niin jalat tukevasti maassa nurmikolla ja se mikä mulla alkoi auttaa, niin mä laitoin ääninauhurin päälle ja mä rupesin niinku puhumaan sitä, mitä oli tapahtunut, kaikkea mitä oli tapahtunut. Sen verran pakko vielä kelata taaksepäin, että silloin kun mä ajoin sinne Hyvinkään päivystykseen, niin mulla aukesi silloin isähaava, koska mun isä on tosi paljon elämänsä aikana kolhinut päätään.
Ja nämä mun pojan kolhut nosti minussa sen haavan pintaan ja mun piti käsitellä sitä. Ja mulla nousi pelko. Se oli itse asiassa menettämisen pelko silloinkin, mikä nyt nousi tässä, mä kerron kohta. Niin, että tavallaan, että aina kun mun isä lähti humalassa niille omille seikkailuilleen, niin mun nousi se pelko, että hän ei tulekaan takas. En mä sitä silloin tiedostanut, mutta se nousi mulle eilen tosi voimakkaasti sekin, että se on ollut niinku tiedostamatta. Eli mun tavallaan alitajuisessa mielessä on ollut se pelko siitä, että mä menetän mun isän, kun hän kaatuu humalassa jonnekin ja kolauttaa päänsä. Mä oon kantanut sitä niin kun, varsinkin niin kun yläasteajoilta tähän hetkeen tietämättäni, että mä oon pelännyt semmoista. Meillä on tosi paljon semmoisia alitajuisia pelkoja. Ja sen takia se läsnäolo omassa kehossa olisi tosi tärkeää, koska sieltä lähtee nousemaan niitä asioita, kun on oikea aika niin kun käsitellä niitä. Mutta siinä kun mä siis eilen siellä nurmikolla rupesin siihen ääninauhuriin puhumaan niin kuin kaikkia näitä, mitä prosesseja oli tullut, ja mä kävin jopa sitä just sitä matkaa sinne Hyvinkäällekin siinä viikon takasta reissua. Ja siinä pohdin näitä, niin mä tajusin, että mä oon käsitellyt niin kuin isähaavaa. Ja sit mä yhtäkkiä muistin, että mulle pari päivää sit ohjattiin katsoa yksi korttitulkinta. Mä yleensä en siis katso muiden videoita, mutta sitten tuli tosi voimakas tunne, että pitää katsoa. Ja siinä puhuttiinkin niinku sisäisestä lapsesta ja äitihaavasta. Ja sitten niinku se jollain tavalla resonoi mulle, mutta sitten jollain tavalla mulla ei ollut niinku oikeasti mitään käryä, että mitä se voisi olla. Ja eilen, siinä kun mä rupesin puhumaan niitä asioita, niin mulla alkaisi aukea se äitihaava. Ja se tuli täysin siitä, kun mä rupesin puhumaan siitä, että mitä mä muistan siitä videosta, mitä mä näin, niin kuin, että mitä mun pojalle tapahtui ja mitä, niin kuin, mitä siinä... Että mun lähti semmoinen yliajattelu myös semmoinen, että mitä pahimmassa tapauksessa olisi voinut tapahtua. Ja siinä kohti mä palasin taas siihen menettämisen pelkoon. Ja sit mulla tuli mielikuva mun lapsuudesta, yhdestä tapahtumasta. Ja tää on se, mitä mä vastustin tämän videon tekemisessä. Mä en haluaisi puhua tästä. Musta tuntuu, että tämä vaan täytyy tehdä. Mä oon palannut kerta toisensa jälkeen eri regressioissa, hypnooseissa, energiahoidoissa, meditaatioissa, niin aina tähän, aina viedään tähän samaan näkyyn. Mä oon ollut hyvin pieni, kun mä olen nähnyt perheväkivaltaa. Mä olen nähnyt, kun mun isä kuristaa mun äitiä pirttipöytää vasten. Ja mä oon luullut, että mä oon käsitellyt sen jo. Mä oon puhunut näistä asioista mun isän kanssa ja mä rakastan niin kuin mun isää yli kaiken. Hän ei ole enää tänä päivänä sama ihminen kuin hän on ollut silloin. Koska meistä jokainen ihminen pystyy muuttumaan ja nykypäivän hän ei edes juo. Mä en kanna häntä kohtaan mitään kaunaa enää, mä oon käsitellyt nämä asiat. Ja mä oletin, että mä oon käsitellyt sen tilanteen. Kunnes eilen mä näin taas näyn siitä. Ja samaa aikaa, kun se välähti mun mieleen, mun tuli koko vartalon kylmät väreet. Kun mä tajusin, että se on se äitihaava. Kun mä sanoin ääneen, mä kuuntelin tänään vielä sen äänitteen, että mä muistan kunnolla sen tilanteen, mitä eilen tapahtui. Mä sanoin, että kun nousee vaan menettämisen pelko. Ja sitten kun mä sanon ääneen, että milloin mä olen ensimmäisen kerran tuntenut tämän tunteen, niin siinä hetkessä mulle välähti se tilanne ja ne kylmät väreet. Ja siinä hetkessä mulla alkoi, että mä aloin itkemään ja mä sanoin, että totta kai.
että miksi mä en ole tätä tajunnut aikaisemmin tältä kantilta katsoa, että tietenkin siinä on se äitihaava myös. Mä oon aikaisemmin käsitellyt sitä niin kuin mun sisäisen lapsen kautta niin kuin turvattomuuden tunteena ja pelkona ja näin, mutta mun sisäisen lapsi on tallentanut myös menettämisen pelon. Ja ilman tätä mun pojan tapausta, tää ei olisi noussut tässä hetkessä tällä tavalla. Mä en usko sattumiin. Mä uskon, että kaikki tapahtuu syystä ja tarkoitukselta ja kaikki on kirjattu sielun sopimuksiin. Ja tää tuntuu hullulta, että mun poika olisi kirjannut sielun sopimukseen, että hän haluaa, että hänet pahoinpidellään ja niin kuin näin poispäin. Mutta se, mitä se lähti tekemään, se hänen pahoinpitely, niin se avasi mulla isähaavan käsittelyyn, se avasi mulla äitihaavan käsittelyyn. Se avasi mun isällä hänen vanhoja niin kun, muistoja, mitä hänen oli pakko alkaa kohtaamaan. Se on tosi monella, se viime video, minkä mä tein, niin mulle muutama laitto, että hän kokee jotain tosi voimakasta surua ja että niin kun selkeästi on joku sielun yhteys mun poikaan. Se on niin kuin avannut todella monella ihmisellä tavalla tai toisella jotain trauman purkua tai jotain sisäistä muistoa. Ja sen takia mä nytkin puhun tän tänne, koska mä koen, että on todella todella tärkeää ihmisten oivaltaa, että mitä se trauman purku voi olla. Käytännössä ne asiat, mitkä nousi pintaan, mulla. Ne ei liittynyt millään tavalla mun poikaan. Mutta tämä mun pojan tapaus toimi peilinä, mikä nostatti mussa ne tunteet pintaan, mitkä mun piti pystyä käsittelemään. Ja mun on ollut tosi vaikea saada kiinni tässä niin kuin siitä, että mitä se on sen pahoinpitelyn jälkeen. Tässä on nyt viikko kulunut. Koska mä en ole viikkoon päässyt kunnon luontoon. Mä en ole yksin päässyt sinne. Olen siis käynyt uimassa pojan kanssa ja näin poispäin, mutta mulle on tärkeää, että mä pääsen päivittäin yksin niille mun kävelyille. Mutta kun tuli kesäloma ja meillä ei ole mitään niin kuin leirikoulua tai mitään pojalle, niin mä tajusin, että se kaikki on pois siitä mun omasta hyvinvoinnista, siitä, että mä en pääse työstämään itseäni. Ja heti kun mä pyysin apua, että naapuri otti tavallaan kopin mun pojasta, että mä olin tunnin poissa. Ja se mitä mä niin kun sitä ääninauhuria puhuin, niin se oli, olisiko ollut joku 13-14 minuuttia. Siinä ajassa, kun mä päätin alkaa niin kun puhua, sanottaa ääneen, mitä mun sisältä tulee, niin se oli alle 15 minuuttia, niin mä olin ymmärtänyt sen mun trauman. Ja mä sanon, että se luonto oli siinä iso osa, koska mä en ole saanut sitä siellä suihkulattialla yksin ollessa avautua millään tavalla. Se, mitä mä tein sen traumanpurun jälkeen, niin mä tosi voimakkaasti, mä siinä vaiheessa pistin jo sen ääninauhurin pois ja mä lähdin vaan meditoimaan ja mä huomasin, että mä yhtäkkiä olin siellä käytävällä mun pojan kanssa. Ja mä pidin häntä kiinni ja mä silitin häntä ja mä otin hänen kasvoista sieltä kiinni ja mä silitin ja sanoin, että ei ole mitään hätää, että kukaan ei tee sulle enää mitään pahaa, että äiti on tässä. Että kaikki on hyvin. Ja siinä hetkessä, kun mä tein sitä, niin mä huomasinkin yhtäkkiä, että mun toisessa kainalossa oli minä 1-vuotiaana. Ja mä rupesin tekemään sitä samaa mulle itselle, eli sisäisen lapsen työstämistä. Ja siinä hetkessä, kun mä sanotin mun pojalle ja mun sisäiselle lapselle, että ei ole mitään hätää, että mä pidän huolen siitä, että ei tapahdu enää mitään pahaa, että olette täysin turvassa, että kaikki on hyvin. Niin vaikka mä nytkin näen tälläkin hetkellä sen videokameran
valvontanauhan tallenteen. Mä näen sen, mitä siinä tapahtuu. Mä näen, kun mun poika sätkii. Niin mulla on nyt rauha sen kanssa. Mut kun mulla oli se oma haava siellä käsittelemättä, mitä se tilanne nostatti minussa, niin silloin mulla nousi se viha niitä tekijöitä kohtaan. Mulla nousi viha niitä nuoria kohtaan, ketkä vaan jätti mun pojan yksin. Koska jokainen toimi siinä tilanteessa täysin niin kuin siinä hetkessä kykeni. Se on ollut tosi traumaattinen kokemus näille nuorille myös. Tämäkin, ketä tuli pitää mun poikaa kiinni, niin hän ei ollut kuulusteluissa halunnut edes nähdä sitä videoa. Hän oli sitten joutunut katsoa vaan niinku still-kuvan ja niinku nimetä ihmisiä sieltä. Se, miten meitä opetetaan, miten meidän sielut on halunnut tulla tänne oppimaan, niin tämä on tosi kova koulu. Ne ei ole helppoja asioita. Ei todellakaan. Toi oli ihan hirveetä, mitä mun pojalle on tapahtunut. Ja hän ei ole täysin... Hän ei pelkää näitä tekijöitä. Hän on sinällään... Kun hän on tullut tänne tekemään samaa kuin äitinsä, mutta vähän isommalla mittakaavalla. Hän on vapaaehtoissielu. Niin... Hän ei tunne sitä pelkoa. Ei millään tavalla. Hän on ollut sieltä jo pyörimässä kerran niin kuin uudelleen. Ja ei hän niin kuin pelottanut, näkeekö hän niitä tekijöitä vai ei. Ja se pelko on pahin, mikä niin kuin estää meitä toteuttamasta meidän elämää. Jos me jäädään pelkoon jumiin. Se estää meitä kasvamasta. Se estää meitä oppimasta. Se estää meidän tietoisuutta leviämästä tai laajentumasta. Ja syy, miksi mä haluan myös jakaa tämän oman tarinan, on se, että mä oon kokenut todella paljon pahaa mun elämässä. Niin minuun kohdistuvaa kuin muihinkin ihmisiin, mun läheisiin. Mutta siitäkin huolimatta mulla on se rauha mun sisällä, koska mä oon työstänyt mua itseäni. Mä oon löytänyt sen tasapainon. Mä pystyn menemään rauhasta käsin tilanteisiin. Mutta jos mun sisältä nousee jotain, niin mä tiedän aina, että mulla on jotain käsiteltävää, koska trust me, niitä on kuolemaan saakka. Tänne ei ole tarkoitus olla helppo reissu. Mutta se, mihin meidän kaikkien pitäisi pyrkiä, niin on löytää se tasapaino. Ja se ei tuu sillä, että me osoitellaan sormella muita, että joku toinen tekee väärin. Vaan meidän pitää pystyä vain ja ainoastaan työstämään niitä omia tunteita. Tutkailla sitä omaa kehotuntemusta. Ja jos ei joku trauma lähde purkautuu, niin voi aina esittää itselleen kysymyksen, että miltä musta tuntuu nyt. Ja sit hetken kuulostella, että onko kehossa jotain tuntemuksia tai onko ajatuksia, tunteita. Että oikeasti pysähtyy sen oman kehon ääreen ja hiljentyy kuuntelemaan sitä. Ja mä koen, että se on hemmetin vaikeaa sisätiloissa, tosi helppoa luonnossa. Vaikka mäkin olen tehnyt paljon tätä työtä itteni kanssa, niin edelleenkin mä koen se haastavaksi sisätiloissa. Koska se luonto avaa meille sen täyden linjan tonne ylös. Että me pystytään näkemään asioita sieltä korkeammasta käsin. No.
nouseekohan vielä jotain. Ehkä nyt vaan just se, että nyt on se syyttelyn aika, aikakausi ohi. Se päivä, kun tulee, että mä näen nämä tekijät, niin mun kiinnostaa tietää vaan se motiivi. Vaikka silläkään loppupeleissä ei ole merkitystä enää. Mutta kyllä mä jollain tavalla haluaisin nähdä heidän silmät. Koska mulle silmät kertoo tosi paljon ihmisestä. Ja mulla on jopa semmoinen tunne, että mun kuuluisi jotenkin auttaa heitä.